In Japan, there was a tradition. Japanissa on sellainen perinne, että niin, maybe samurasti tuotetaan juhlille, niin ehkä samurait sen opetti, niin when you're getting drunk with your work, että on homaillut työntekijöittesi kanssa. Doesn't matter how kind of others think low in work. Että ei ole mitään merkitystä, miten alhaalla on sinne tyysi. You can say whatever fuck you want to say. Että sä voit sanoa ihan mitä vittua sinä huvittaa. Next day you don't talk about it. Seuraavana päivänä ei puhuta sitä. The leader has to, executive leader has to take it and think how to make it better. Että johtajan siinä yhtiössä niin se pitää miettiä sitten, miten tehdään paremmin se asia. I think that's nice. Että minusta se on ihan hyvä. Some companies in Japan still use that. Että jotkut yhtiöt Japanissa vieläkin tekee sille tuolla. Konnichiwa.